värivyöstä sarjojen voittajat saivat EM-kisoihin samanlaisen stipendin tällä kaupalla. No, joo, varmaan pitäisikin, kun ei ole mitään haju, mitä huutaa. Varmaan niitä kauluksia, se on varmaan tärkeää. Katsotaan yksi. Sitten on kiinni siihen, joku kontrolli kään. Tässä avokkuussa. Avoimpainuokkien. Saat sen kaardin kunnolla. Silmöisten avoinottelu Henri Koukkunen, VFC Warriors, Mikko Vedro, Turun Juuri-seura. Käänny vaan! Vahvasti nytte! Nyt päällä nyt vahvasti! Kierä vaan! Kaksi etua! Juossa ja tänne ruhki sinne! Ei tuu huukit sisälle saakka. Älä päästä sitä toista huukkia sisälle. No ja sit polville ja persettä ylös. Kaveri sai pisteet. Nouse Tero polville. Ja siellä on muutama ottelu odottamassa näiden valkomiesten loppuja tuohon. Pelaat Tero se päällimmäinen käsi! Odottelualueelle, koska nämä lepoajat pitää ottaa huomioon ennen kuluttua sitten palaamme niihin. Seurat mukana päällä. Käänny kohti! 3 minuuttia jäljellä on muutaman pisteen perässä. Päällä. Ei tuu siihen suuntaan. 8-0. Siitä tulee lisää. Johanna Koskinen. Pisteet. Omaisuutta löytyy täältä. Arturi 3,5 jäljellä. 13-0. Nyt ihan rauhassa. Tatamin toimitsijan pöydältä täällä. Johanna Koskinen. Vähän lantio suoraksi sit kättä. Tero 3 minsaa jäljellä. Hyvät sen pitkälle sit. Ei oo sinällään vielä kiire. Pidä siitä kädestä kiinni, kato ettei pääse leuan alle. Siihen ei tu. Suoritaan tässä vaiheessa. Pelas se oma käsi pois sieltä sen jalasta. Palkintojen jakoa. Aloittaa miesten alle 90 puolen sarjasta. Aika on vielä. Ruotsille tässä sarjassa tulivat Ari Kankkala, Polar G6-tiimi ja Aleksi Hirvikoski, Porin kamppailurheilun keskus. 2 minuuttia jäljellä. Ei tuu siihen. Nouse polville ja lähde ravistaa sitä pois sieltä. Nouse Tero polville. Vapaisti oli 2-0 johdossa. Just noin. Hyvä, käännä. 2,5 jäljellä. Kippa vaan. Ja sarjan käänny kohti. Tänään saa Kurt Paluun pala Jiu-Jitsu-tiin. Joka päälle. Tero, perse ylös. Perse ylös ja lähde kippa kaveri siitä pois. Älä päästä sitä kättä sinne leuan alle, hyvä. Persä ylös, Tero. Just noin. Nyt lähet kippaa sitä. Ja nyt katot, ettei pääse pyörähtää. Olemme nyt 2-0 vielä. 45 sekuntia. Sit jos käännyt, niin kato, että saat jommankumman jalan kiinni. Ei tuu siitä. Sit vaan persettä ylös, lähet ravistaa tai tekee kuperkeikkaa tai jotain.
Siellä on minuutti aikaa. Niinku Tero, minuutti. Jaksaa. Polville ja sit tarvii alkaa tekee. Älä turhaan puristele käsiä hapaa. Tätä vielä kaksi. Tämä on ollut tulo käyty. Ja siinä on 45 sekkaa. Joo, siinä on. Teillä on 40 sekkaa aikaa. Yksi räjähdys ja sitten teet jotain. Jaksaa vielä otella sitä. Sivun puristuksessa väkisin. Lähde vaan kääntyy. Ja tämmöinen neljä seuraa. Avoimen painoluokan otta pökkän sarjaa. Jussi Paakkinen tämä on nyt 10 sekkaa. Ja myös seuraavaksi on tämmöinen valkoveisten. Vai tehdä rannelukkoa sille? Pure sitä, tee jotain. Kaksi. Ai. Raskas sarja valkoveistä. Joonas Seppälä, Lahden Kampalain keskus ja Aku Salminen, MMA-team 300. Latolle.